Minä olen Karri Kortelainen, Skanska talonrakennuksen vastaava mestari ja rakennamme Myllypurossa Helsingin kaupungin asuntotoimistolle pientalokohdetta. Asuntoja tähän tulee yhteensä 87 kappaletta, joista osa on omistusasuntoja ja osa on asumisoikeusasuntoja. Valintaan vaikutti aikaisemmat kokemukset ja kohteen soveltuvuus käyttää lammintassuanturamuottia. Lammintassuanturaa käytettiin aikaisemmassa täällä Myllypurossa tehdyssä kohteessa. Lammintassuanturamuotissa on vähemmän työvaiheita. Esimerkiksi raudoitus ja muotin purku jää pois. Etuina on nopeus, pieni jätemäärä. Yhteistyö lamminperustusten kanssa on toiminut samalla lailla kuin aikaisemminkin, eli erittäin hyvin. Tassuanturamuotin käyttö jatkossa mahdollisesti samankaltaisissa kohteissa käytetään.